yhden jallupullon juotuaan. Kaksi miestä tutkii muistikirjojaan. Toinen tuskailee kun sivut täynnä on toisen kirja pitkään ollut sivuton. Vaimo liikaa mieheltänsä kyselee, ei kun pullo pöytään sitten miettimään. Lapset nukkuu, pimeys vain tihenee, vaimo vastauksen pian saa äijältään. Juodaan viinaa, tullaan viisaammiksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus viinaa hetkittäin. Selvinpäin. Vanhus nuoren pastorin saa sekaisin, siltä kuolemasta liikaa uudelleen.